Tervetuloa Kauneusterveyden live-lähetykseen. Mun nimi on Anna Kauhala ja mulla on täällä vieraana Karita Tykkä. Mä oon kutsunut Karitan keskustelemaan asenteen vaikutuksesta ja mielestä ja siitä, että miten se, mitä me ajatellaan, vaikuttaa meidän hyvinvointiin. Tervetuloa, Karita. Kiitos. Ilo olla täällä. Ihan aurinko paistaa ja elämä hymyilee. Miten sulle kuuluu? Kiitos, oikein hyvää. Mulle kuuluu aina hyvää. Joo, se on ihana. Mitä oot tehnyt tänään? Mä heräsin tänään about 6.30 vähän sen jälkeen, meditoin, laitoin aamiaista, sitten sen jälkeen heitin pojan kouluun ja sitten samalla reissulla Avantoon ja Avanan jälkeen kotiin ja sitten töitä ja nyt mä oon tässä. Aivan. Minkä takia sä meditoit? Sä kerroit mulle jo aikaisemmin, että sä meditoit joka aamu ja joka ilta. Joo. No se on mulle tapa rauhoittaa mun elimistöä, hermostoa, antaa ajatukselle tauko. Mä jatkuvasti teen paljon asioita ja mä teen montaa eri juttua yhtä aikaa. Ja toisaalta myöskin se, että tämän päivän hektinen elämä, mitä me kaikki, tai ainakin aika moni meistä elää, niin se vaatii ainakin mun kohdalla semmoista tasapainotusta. Semmoista jotenkin vähän rauhoittumista ja sellaista niin kuin tauon antamista kaikesta ja kaikelle. Että jotenkin vaan tyhjää tilaa. Ja se on ehkä se, mitä mä haen siitä, eli tyhjä tila. Aivan. Sä kirjoitat sun blogissasi aika paljon asenteesta ja mielen vaikutuksesta elämään. Kerro lisää, mistä tää on lähtenyt? Silloin kun mä aloitin kirjoittamaan Rakkaalla Karita -blogia täällä Kauneus- ja terveyssivustolla, niin noin 1,5 vuotta sitten, kyllähän siitä on, tai onko jopa kohta 2 vuotta, mä en ihan varma. Mut kuitenkin, silloin se oli silloin semmoisella nimikkeellä kuin maanantain positiivinen ajatus. Ja mä kirjoittelin sillä tyylillä sitä aika pitkään, kun se totesi, että se on se aina se maanantain positiivinen ajatus otsake, joten kukaan ei löydä sieltä ikinä mitään uutta, kun se on aina se sama otsake. Ja se lähti siis sieltä, että se maanantain positiivinen ajatus, että se maanantai ei välttämättä ole maanantai, vaan se maanantai voi olla maanantai. Sen ei välttämättä aina tarvitse olla maanantai, mutta se voi olla niin kuin maanantai. Ja mä halusin lähteä niin kuin heittämään sinne ajatuksia, mitkä voisi jollain tavalla saada meidät miettimään ehkä jotain positiivista, ehkä jotain niin kuin merkityksellistä, jotain voimannuttavaa tai jotain sellaista ajatusmallia, että meillä on vastuu ja mahdollisuus muokata sitä omaa ajattelua. Ja se positiivisuus ei välttämättä ole siellä aina läsnä, mutta se semmoinen ajatuksen voima ja elämän erilaiset sävyt ja muut, niin ne on. Ja se on aina maanantaisi, kun se tulee. Aivan, toi on ihana. Mikä on saanut sut kiinnostumaan ylipäänsäkin ajatusten voimasta? Ja onko sulla ollut omassa elämässä joku tapahtuma, mistä se on lähtenyt? No mä oon säästynyt aika paljon semmoisilta niin kuin henkilökohtaisilta traumoilta tai muilta. Toki elämässä on ollut paljon erilaisia niin kuin ihania juttuja, mutta paljon myöskin koskettavia ja syviä asioita. Mutta nekin mä koen kuitenkin niin kuin jollain tavalla voimaannuttavina, koska niistä voi aina oppia ja niistä ymmärtää vielä enemmän kuin mitä muuten ehkä ymmärtäisi. Jotenka ne on niin kuin ollut oleellisia matkan varrella, mutta kyllä mä oon aina jotenkin kiinnostanut mielen hyvinvointi. Et se fyysinen hyvinvointi ja terveys toki aina, joo, mutta mitä enemmän tuli ikää, niin oikeastaan 30 hujakoilla alkoi kiinnostaa mieleen enemmän myöskin toi mieli. Ja nyt päälle 40-vuotiaana se on ehkä jopa niin kuin se merkityksellisin asia. Totta kai se fysiikkaakin kiinnostaa, mutta se mieli ja kehon voima ja kaikki niin kuin tämmöinen muu kuin se fyysinen suorittaminen tai joku tietynlainen täydellinen ravitsemus tai muu, niin sen on ymmärtänyt, että vaikka sä syöt täydellisesti ja vaikka sä urheilet täydellisesti, mutta jos sun mieli ei ole kunnossa, niin sulla ei mitään hyötyä näistä kahdesta. Aivan. Tästä mulla tuli kysymys, että uskot sä mielen ja kehon yhteyteen? Ehdottomasti. Me ollaan psykofyysinen kokonaisuus ja tämä kokonaisuus toimii yhdessä, ei ilman toista. Aivan. Ja ihan niin kuin sanotaan, että esimerkiksi suolisto ja aivothan on täysin linkissä. Jos meillä on vaikkapa masennusta tai stressiä, vahvaa pitkäjatkuvaa stressiä tai liian paljon unettomia öitä, niin se vaikuttaa ihan suolistobakteerifloraan, mikrobiomistoon, mitä täällä on negatiivisesti. Ja myöskin toisinpäin. Aivan. Jos meillä on vatsan kanssa suolistossa ongelmia, niin se taas sitten aiheuttaa sen, että meillä ei välttämättä niin kuin välittäjäaineet sitten toimii ja mieli masentuu. Tämä on jännä. Me ollaan niin kuin ihan uskomaton systeemi, koko tämä upea. Mietit sä syöt aika terveellisesti.
tai mä oonkin sun blogista lukenut, sulla on ihania reseptejä. Kiitos. Ajattelet sä myös, että sä syöt näin sen takia, että sä voisit, että myös sun mieli voisi hyvin? Joo, kyllä. Siis mä oon huomannut sen, että silloin kun mä olin vielä sokerikoukussa, mitä siitä on 8+ vuotta sitten, niin kyllähän mun mieli vaan ailahteli tosi paljon enemmän. Mulle tuli paljon enemmän semmoisia niin kuin nousuja ja laskuja ja kiukkuja ja kireyksiä kuin nykyään. Et kyllä se, niin kuin se, mitä me syödään, niin vaikuttaa suoraan siihen, että miten me ajatellaan, minkälainen olo meillä on ja miten me käyttäydytään. Koska kyllä me kaikki tietää myöskin se, että kun on vaikka nälkä tämmöinen kiukku pieni päällä, niin me ei ole kauhean kivoja kukaan. Aivan, joo, ei missään. ja vielä enemmän, jos siellä on sitten mukana kaikki niin kuin lisäaineet, väriaineet, täyteaineet ja muut sotkemassa koko palettia, niin ei se ainakaan paranna asiaa. Aivan. Ja sitten on ihan tutkittukin nyt, että niin kuin varsinkin nuorilla tämän päivän lapsilla, etenkin jossain Jenkeissä, tuolla niin on erilaisia masennustiloja ja muita oireita ihan vaan sen ruoan perusteella. Et silloin kun sulla on paljon prosessoituja raaka-aineita ja kaikennäköisiä kovetettuja kasvirasvoja ja muita, niin ei hyvä. Aivan, aika kauheata. On se surullista. Hei. No on, se on tosi surullista. Kysytäänkin jotain. Siellä on montakin kysymystä, kun katsotaan yksi. Onko vaahterasiirappi tai taateli oikeasti parempi vaihtoehto kuin valkoinen sokeri? Itse olen halunnut uskoa näin. Tämä oli hyvä. Otin tämän sen takia näin tuossa, että kun äsken puhuttiin sokerittomuudesta, on mun mielestä ehdottomasti. Valkoissokerissa ei ole mitään muuta kuin se sokeri. Eli siinä on kaloreita, mutta siinä ei mitään muuta. Kun taas, jos sä mietit vaikka taatelia tai vaahterasiirappia tai jotain muuta, niin siellä on aina ravinteita myöskin mukana. Jos sulla on taateli, niin siinä taatelissa on vielä sitten kuidot mukana. Eli sen vaikutus veren sokeriin ja elimistössä tapahtuviin reaktioihin on hirveän paljon erilaisempi kuin se valkoinen sokeri. Eli ihan oikeassa oot. Hyvä. Oliko ei näy muita? Nyt. Ainakaan tuossa, se voi olla, että se on mennyt ohi, mutta ei haittaa. No, saatte tosiaan laittaa kysymyksiä, että jos tulee mitään, mitä haluatte Karitalta kysyä, niin nyt on tilaisuus. Tänne vaan. Sä kerroit sun blogissa tarinan, että sä olit pukuhuoneessa, sulla oli ilmeisesti ollut vähän huono päivä, olikohan näin, ja sinne tuli äiti ja lapsi. Joo. Kerrot sä meille, että mitä tapahtui sitten? Joo, siitä ei ole kauankaan, taisi olla viime viikolla tai toissa viikolla. Mä olin ollut avannossa, ja mä olin siinä. Valitin koko ajan kaiken näköistä, että kun meillä on remontti menossa ja sitä pölyä on nyt joka puolella ja sitten koko ajan pitää nukkua siellä jossain bunkkerissa ja alakerrassa, niin ei tämä vähän tämmöistä niin kuin ihan turhasta. Ja sinne pukkarin tuli vanhempi nainen, oli pieni poika, 8-vuotias poika mukana ja hän kysyi vaan, että eihän sua haittaa, että tämä poika on täällä pukkarissa. Että mä sitten, hei mitään, että mulla on itselläkin 7-vuotias täällä vaan, että ei mitään väliä. Ja sitten hän nainen sanoi, että tämä poika on tosiaan 8-vuotias ja ihan niin kuin näin, mutta että hän on just joku aika sitten saanut uuden sydämen. Ja kaikki muu toimii kyllä oikein hyvin, mutta puhe ei vielä tule, että jos ei hän pysty kommunikoimaan, niin se syy on siinä. Ja se oli mulle semmoinen, että kun mä katsoin sitä pientä poikaa, joka oli siis niin, kuin niin syötävän sulonen ja elämää täynnä ja riemua ja kaikkea. Ja sitten sitä mun valitusta jostain pölystä tai remontista, joka kuitenkin johtaa siihen, että meidän talo tulee kuntoon. Ja toisaalta myöskin sitten tässä tapauksessa oli vielä semmoinen jatkuma, että mikä teki tästä vieläkin syvempää, oli se, että tämä pikkupoika oli menettänyt pikkusisaren samaan operaatioon 2 vuotta sitten. Ja tämä oli aika hevi. Ja tämä oli sellainen, niin kuin, että niin Karita, että ihan oikeasti tässä on niin kuin tämä realiteetti, mikä oikeasti on merkityksellistä, mistä sä valitat, mistä sä niin kuin mihin sä tuhraat sun ajatuksia? Mihin sä annat voimaa sun ajatuksilla? Tällaisia ajatuksia? No en todellakaan. Jep. Mä kiitin kyllä heitä, että mä sanoin, että kiitos, tää oli mulle niin oikein. Et hyvä, että mulle sanoitte tämän ja kerroitte tämän, koska sitten se päivä oli sen jälkeen sellaista, että mä kiitin niin kuin kaikesta. Aivan. Kyllä mä kiitän muutenkin, mutta vielä enemmän. Ja sitten se loppui se valitus siihen. Todella hyvä muistutus ihan meille kaikille. Meillä on taas kysymys. Leena kysyy, että mikä oli se sun käyttämä ihonhoitosarja? Mä käytän oikeastaan luonnonkosmetiikkaa pelkästään. Tällä hetkellä mulla on eniten Essee käytössä, Vamisaa ja sitten Madaraakin jonkun verran. Mutta toki mä testailen uusia tai eri tuotteitakin aina välillä, mutta nämä on ehkä ne perusjutut. Ainakin Essee on semmoinen vakkari, mikä on koko ajan. Eli se on tämmöinen probioottinen ihonhoitosarja. Ja kaikki kosmetiikka tosiaan luomua. Mutta mä luulen, että hän voi tarkoittaa myöskin sellaista, kun mulla on sellainen tuote kuin Skin Collagen, joka on taas sit syötävä ihonhoitotuote, eli kollageenivalmisteita. Sitä mä en kyllä luvu ikinä, että se on.
aina beissinä. Kaikki muut tulee ja menee, mutta se on siellä koko ajan. Mikä siinä on niin hyvä? Se on ihan uskomaton. Se on ensinnäkin huippulaadukas kollageenivalmiste ja pelkästään se peptidiketjun osa, mikä menee aktivoimaan sen ihon kollageenituotannon. Eli kun meillä on kollageeniketjussa on eri kollageenin osia, jotka menee aktivoimaan eri kollageenia, eli kynsiin, niveliin, luustoon, ihoon, lihaksistoon, niin tämä on pelkästään otettu se osa, mikä menee siihen ihoon toimimaan. Ja se on tosiaan niin pieni molekyylikooltaan, että se ohittaa ruoansulatuksen kokonaan yksin nautittuna, että se on ihan loistava. Aivan, eli parantaa vahvistaa ihoa. Joo, se tekee ihon kimmosammaksi, auttaa pitämään paremmin kosteutta sen ihon sisällä ja siis on ihan merkittävästi kyllä auttanut mun omaa ihoa. Joo. Sä kerroit äsken tarinan, kun sä olit siellä pukuhuoneessa, tuli äiti ja sitten poika, jolla oli ollut sydämen kanssa ongelmia. Mm. Ja sitten sä sanoit tuossa lopussa, että silloin sä tajusit, että miten turhista asioista valitetaan. Sä oot myös kirjoittanut sun blogissa siitä, että miten sä ajattelet, että kaikki tapahtuu syystä. Kyllä. Mitäs jos ihmisellä on tapahtunut ikäviä asioita ja ne tuntuu toistuvan, että vaikka miten sä yrität reagoida niihin hyviä oppii niistä ja silti niitä vaan tulee lisää, niin mitä silloin sun mielestä voisi ajatella? Se on ihan toi hyvä kysymys ja olen itsekin kohdannut niitä asioita, että kun asiat ei todellakaan mene niin kuin sä haluat mennä tai kun esimerkiksi mä menetin mun ystävän 37-vuotiaana syöpään, niin kyllä mä silloinkin mietin, että mikä tarkoitus tällä voi olla. Että ihan oikeasti näin nuorena tai muita läheisten menetyksiä, mitkä on niin ollut mun elämässä kans lähellä. Niitä on tosi vaikea ymmärtää sillä hetkellä. Mutta yleensä aina jossain vaiheessa kuitenkin sieltä esiin tulee joku tarkoitus. Esimerkiksi se mun ystävän hautajaisissa, kun hän oli itse tehnyt ne hautajaiset ja jättänyt meille kiitoskirjeet tai jäähyväiskirjeet ja kuvashowt ja muut. Niin siellä tuli kirje, jossa sitten hän niinku sanoi, että niinku ihan oikeasti, että hän joutui lähteä vähän liian aikaisin täältä pois. Mutta niinku te, jotka täällä olette, niin eläkää. Että älkää eläkö sitten kun, vaan tässä nyt. Niin mä uskon, että vaikka se ei ehkä ollut sen arvosta, että hänen olisi pitänyt lähteä, mutta siinä oli se merkitys. Että jotta me kaikki me, jotka kuulutaan siihen ystäväpiiriin, jotka touhutaan ja mennään lujaa ja tehdään asioita ja tippadaidaan, jotta me oikeasti pysähdytään ja keskitytään ja ollaan siinä hetkessä ja eletään, eikä anneta se mennä ohi. Tai ei niin kuin sillä tavalla, että siirretään, että sitten kun on parempi aika tai sitten kun on oikea hetki jollekin, tai ei ole välttämättä sitten kun. On tässä ja nyt. Aivan. Sanotaan itse asiassa aika paljon, että pitäisi elää nimenomaan tätä hetkeä, että ei saisi liikaa murehtia mennyttä eikä niinku ahdistua tulevasta tai odottaa tulevaa. Mutta miten sä pystyt kiinnittämään itsesi tähän hetkeen, koska se on varmaan monille aika vaikea asia. Joo, se on itsellekin niinku sellainen jatkuva ihan harjoitus, koska en itsekään pysty siihen, että mä olisin jatkuvasti läsnä kyllä kaikessa. Et kyllä välillä tulee sitä, että tekee niinku miljoonaa juttuja ja sitten ei ole läsnä missään. Mutta ideahan siinä on se, että jos sä mietit, että vaikka historia, mitä on tapahtunut, mitä on eilen tai vaikka hetki sitten, minuutti sitten on tapahtunut, sä et saa sitä pois. Se meni jo. Sä et voi sille enää vaikuttaa yhtään mitään. No sitten on tuleva, joka on tuossa minuutin tai sekunnin tai viikon päästä, se on tulevaa. Sä et tiedä, mitä tulee. Sulla ei mitään hajua, mitä tulee. Etkä sä voi siihenkään suoraan vaikuttaa. Jotenka sulla ei ole mitään muuta kuin tässä ja nyt. Mä joskus ajatellaan, että on joku vaikka, että kun mulla on niin hirveetä, mulla on tämmöinen tilanne. Mutta se ei itse asiassa tässä hetkessä se tilanne ole, vaan se on sun ajatuksissa. Sä oot muodostanut ajatuksessa sen hetken, joko niinku tulevaan tai et kun tää jatkuu ja tää on nyt tämmöinen. Just tässä hetkessä ei mitään vikaa. Niinpä. Just tässä minuutissa, tässä niinku olotilassa just nyt ei ole yhtään mitään. Mutta se, että niinku miten sitä läsnäoloa, niin se on ehkä vaan se, että sitten kun on jossain, ihan missä vaan, vaikka nyt tässä näin, niin mä oikeasti oon tässä. Mä en samaan aikaan mieti, että mitä mä ostan kaupasta tänään, tai mitä mä laitan ruuaksi, tai mikä mulla on seuraava juttu, minä mä tästä kiidän. En. Vaan mä oon tässä. Mä tunnen tämän penkin. Mä tunnen tämän ilman täällä. Mä oon tässä, mä kuuntelen sua. Mä en keskity mihinkään muuhun, kun mä oon tässä. Enkä mieti myöskään sitä, että mitä mä sanon seuraavaksi. Tai niin kuin, että sekin on iso läsnäolon taito, että kun kuuntelee toista, niin oikeasti kuuntelee. Ei mieti eteenpäin eikä taaksepäin, vaan kuuntelee. Se on läsnäoloa. Se on ehdottomasti. Aloin tässä miettiä, että auttaako meditaatio?
siihen läsnäolon harjoittamiseen. Auttaa, ja sehän on eräänlaista läsnäolon harjoitusta kanssa. Tai onkin sitä, kyllä. Et kyllä se meditaatio auttaa sillä, että sen avulla kanssa tai kun sä harjoitat meditaatiota, niin sä opit rauhoittamaan sen kehon. Ja joskus, jos tuntuu, että se läsnäolo on vaikea, niin sä voit vaikka ensin niin kuin tehdä sen rauhan tilan. Ja sit sä rupeat tekemään niitä asioita läsnä ollen. Joskus esimerkiksi joku suklaan tekeminen, niin kuin mulle esimerkiksi raakasuklaan tekeminen, niin se on liikemeditaatiomuoto mulle tai läsnäoloharjoitus. Koska silloin mä en tee mitään muuta kuin sitä. Mä en mieti yleensä mitään muutakaan. Mä tuoksuttelen sitä suklaata, mä maistelen sitä, niitä makua, mä sekoittelen, mä katson, miten se suklaamassa menee siinä kuulhossa. Että se on niin kuin mulle semmoinen kokonaisvaltainen kokemus. Eikä vaan se, että mä touhuun jotain ja teen samaan aikaan muuta. Niinpä. Hei, milloin sä oot kiinnostunut terveellisestä ravinnosta? Sä oot kirjoittanut kirjankin asiasta. Neljä kirjaa. Anteeksi. Ei mitään. Neljä mä oon tehnyt. Ne on enemmänkin niinku reseptikirjoja. Että ne ei välttämättä niinku suoranaisesti niinku, ole terveellisen ruoankirjoja. Tai siis on, joo, mutta reseptiikan muodossa. Mä oon kiinnostunut terveellisestä ruoasta varmaan jo lapsesta. Mun systeeri on aina kilpailu erilaisissa liikuntamuodoissa. Se on harrastanut kartingia kilpaa ja se on murtomaahiihtoa, harrastanut tosi pitkään kilpaa. Ihan molemmissa lajeissa tuolla Suomen huipulla ollut aikanansa. Ja meidän koko perhe totta kai eli sitä kanssa. Mä en koskaan ole tykännyt itse kilpailla, jonka syystä mä en ole koskaan lähtenyt sinne puolelle, mutta mä oon elänyt sitä urheilijan elämää. Ja nähnyt myöskin sen, että koska isä oli valmentaja, niin sitten isä piti huolta ruokavaliosta ja katsoi aika tarkkaan, että siellä on tietyt jutut ja että se on ravintorikasta ja se on niin kuin tarpeeksi runsasta ja näin poispäin. Niin sieltä se on varmasti lähtenyt. Ja mun isä on edelleenkin ihan superkiinnostunut ravitsemuksesta, että me keskustellaan hänen kanssa tosi paljon ruoasta ja ravinteista ja meillä voi olla eri näkemyksiä, niin kuin onkin. Ja sitten jotkut on niin kuin samasta. Joskus käy niin, että pikku tytär on sanonut jo ehkä niin useampi hetki aikaisemminkin jo, että voisiko tässä olla jotain perää. Ja ei, kun tutkimukset osoittaa, että se on näin. Ja sitten saattaa mennä jonkun verran aikaa. Ja sitten se on sellainen, että joo, kato, mä luin tässä tämmöisen viimeisimmän käänteen. Taisin tuosta kertoa sulle joku aika sitten. Että meillä on tässä ihania keskusteluita. Hän on enemmän tämmöinen tutkimuksiin pohjautuva. Ja haluaa sitä niin kuin faktaa. Ja mä oon taas sitten semmoinen ehkä vähän laajemmalla perspektiivillä asioita katsova ihminen, että mä tykkään uskoa muihinkin kuin pelkästään tutkimuksiin, koska ne tutkimuksethan saadaan osoittamaan aina juuri sellaiseksi kuin halutaan, että melkein missä asiassa tahansa. Niin. Sä oot kertonut, että sä oot vähentänyt kahvijuontia aika paljon. No. Täällä on teitä. Niin. Minkä takia? Liittyykö se fyysiseen vai henkiseen hyvinvointiin vai molempiin? Se liittyy molempiin. Se oikeastaan loppuu reilu, mitä siitä nyt oli viime vuonna talvella, joskus mä tulin, mulla oli aika kiireistä aikaa ja sitten mä tulin avantoreissulta taas, olin menossa yhteen tapaamiseen ja sitten mä olin hirveällä kiireellä kotona, mulla oli joku rasvakahvi siinä ollut ja sitten otin termaarisen kahvia, sitten sinne avantoon ja sinne ja jes, nyt on hyvä fiilis ja sitten kauheita kyytiä autolla sitten stadiin päin ja join samalla sitä kahvia siinä matkalla ja no perille päästyä, niin oli se stressi, avanto ja sitten se kahvi. Kauhea semmoinen tärinä päälle ja sen sähköjänissä semmoinen ärsyttävä fiilis, että sulla ei ole sitä rauhaa. Sitten mä olin vähän aikaa sillä tavalla, että mä tunsin, että millainen olo mulla oli. Mä en tykkää tästä olotilasta, että sydän hakkaa vähän liian niin kuin lujaa ja mua niin kuin hermostuttaa jollain tavalla. Että semmoinen ihana rauhantila ei ole. Mm-hmm. Silloin mä niin kuin oivalsin, että mistä on kyse, että kaikki tämä niin kuin stressi, avanto, ja kahvi, niin se on erittäin huono kombo. Ja mä päätin, että nyt loppuu avanto ja kahvi ja stressiäkin yritetään vähän malttaa niin hetkeksi aikaa kokonaan. Yeah. No ilman avantoa mä olin viikon ja sitten tuli semmoinen, että nyt on pakko päästä takaisin. Ja sitten menin sen takaisin, mutta se kahvi ei. Yeah. Et se kahvi oli sitten sillä tavalla, että se oli ihan niin kuin pitkään niin kuin ihan kokonaan pois, että niin kuin ei yhtään. Ja sitten sen jälkeen, niin nyt mä juon sitä sillä tavalla, että mä juon välillä kupillisen. Silloin kun tekee mieli, kun mulle tulee joku semmoinen, että mä haluan sen kahvikupillisen, niin sitten mä otan. Mutta se ei ole millään tavalla niin kuin päivittäin tai välttämättä edes viikoittain. Joo. Riippuu vähän päivästä. Hyvä.
palataan asenteeseen, vaikka olisikin niin hirveän kiinnostavaa keskustella ruuasta myös. Miten paljon sä ajattelet, että asenne vaikuttaa ihmisen onnellisuuteen? Kyllä se vaikuttaa tosi paljon, koska kaikki mitä me ajatellaan, kaikki mihin me suunnataan meidän fokus, eli meidän ajatustoiminta, niin kaikki sen määrä kasvaa. Et monesti niinku ihmiset saattaa sanoa, että joo, tämä on energiahömppää, että energia. Mutta kun oikeasti, jos sä mietit, että sulla on vaikka elämässä joku asia, sanotaan vaikka, että sä oot saanut just vauvan, ja sun ajatukset on vaan siinä, niinku, että sä ajattelet sitä vauvaa totta kai. Mm-hmm. Eihän sun elämään paljon mahdu silloin pikkuvauva-aikaan juuri mitään muuta kuin se vauva ja lapsi ja se vauva-arki. Jotenka niinku, tää oli ehkä hyvä esimerkki siitä, että et todellakin aina kun me käännetään se fokus, ajatustoiminta johonkin tiettyyn asiaan, niin se määrä meidän elämä tai se merkitys meidän elämässä kasvaa. Niinpä. Jos meillä vaikka sairastapaus ja me koetaan sitä tosi vahvasti ja ollaan siinä hengessä mukana ja ollaan tavallaan siinä vahvasti läsnä, niin silloin sen määrä, sen merkitys meidän elämässä kasvaa. Jonka takia niin aina kun me käännetään meidän fokus positiivisiin asioihin tai myönteisiin tai tämmöisiin niin kuin optimistisiin asioihin, niin senkin määrä meidän elämässä kasvaa. Eli jos me niin kun, pyritään aina ajattelemaan kuitenkin hyvää, pyritään olemaan kiitollisia niistä asioista, mitä meillä jo on, eikä siihen, että mitä meillä ei ole, niin sen, mitä meillä on, niin meille tulee yltäkylläisyyden tunne, meille tulee enemmän sellainen olo, että meillä on riittävästi ja meillä on enemmänkin kuin riittävästi. Kun taas sitten se, että me aina valitetaan, että no niin kun, no sulas nyt nuo lumetkin pois ja milloin mitäkin, niin kun, siis se on tavallaan niin kun fokusta siihen, että toivot tavallaan, että ei olisi tämä, mikä nyt on. Mm-hmm. Että vähän niin kuin pyrittäisiin karkuun sitä tilannetta, mikä on. Että jotenkin sellainen, että kun me voitaisiin hyväksyä kaikki, mitä on, niin mä uskon, että se vapauttaisi ihan järjettömät voimavarat kaikkeen isompaan ja hienompaan. Ja mä en tarkoita sitä, että niin kuin pitäisi jotenkin keinotekoisesti yrittää jotenkin aina vaan sillä, että jos on oikeasti huono mieli, niin ei kun tosi hyvä fiilis ja kaikki on tosi hyvin. Mä en tarkoita sitä, mm-hmm. vaan mä tarkoitan sitä, että niin kun, ettei jää märehtimään sinne. Vaan voi olla sen tunteen kanssa, voi istua sen tunteen kanssa, että okei, mulla on tämmöinen, mua harmittaa tai mua ärsyttää tai mua suututtaa tai mä oon vihanen. Mutta ehkä sitten sen kanssa, että niin kun, mistä tämä kertoo, onko täällä joku viesti mulle. Ja sitten on se, että okei, tämä on ihan fine. Että mulla on ihan, tämä on ihan ok. Että siitäkin huolimatta, että mua ärsyttää, niin tämä on ihan ok. Niin sitten se menee ohi. Niin, eli pitäisikö myös hyväksyä ne huonot tunteet? Totta kai. Eikä, mä en oikeastaan edes ajattele, että hyvät tai huonot. Koska mehän annetaan itse se määritys, onko ne hyviä vai huonoja. Ei olemassakaan niin kuin hyvää tai huonoa, vaan siis meistä jokainen antaa merkityksen hyvälle tai huonolle. Jonkun mielestä kaatosade on hyvä asia. Esimerkiksi vaikka maanviljelijä ajattelee, että jes, ihanaa vettä tulee. Joku korkkareilla kulkeva nainen vähissä vaatteissa keskellä kaupunkia kaatuu sen, aivan kamee! Tämä on just se, että me annetaan merkitys asioille, niille hyville tai huonoille. Et tavallaan se on vaan niinku näkökulma siihen, että et niinku, et millaiset merkitykset me annetaan. Ja tavallaan kaikki tunteet on hyvästä. Koska se, että jos meillä olisi vain niitä NS-hyviä tunteita, niitä semmoisia pelkästään, että meillä on vaan koko ajan kauhean kivaa, kaikki on niin kuin ihanaa, niin ei meillä olisi oikeastaan mitään vertailua niin kuin kohdettakaan. Et siinä mielessä niin kuin elämään kuuluu erilaiset liikkeet ja kaari. Tähän on tämmöistä ihanaa liikettä, aaltoliikettä. Ja sellaisena se ehkä kuuluu ollakin. Se kuulostaa jotenkin tosi järkeenkäyvältä. Mitä jos on jäänyt vähän sellaiseen huonoon limpoon, että huonot ajatukset kiertää päässä ja on vaikea nähdä sitä hyvää. Joo. Olisiko sinulla mitään neuvoa sellaiseen tilanteeseen, että miten sä saat käännettyä siellä sun asennetta positiivisemmaksi? Olen itsekin ollut monta kertaa tuossa limpossa, tunnistan hyvin. Ja silloin ehkä niin kuin kaikista semmoinen niin kuin tehokkaan ja nopein tapa niin on kääntää se saman tien muualle, eli niin kuin ihan flipata se koko moodi toiseksi. Kuulostaa niin kuin helpolta tai vaikealta, riippuu vähän mistä kulmasta sitä kattelee, mutta ehkä niin kuin helpoin tapa siihen on se, että alkaa ottaa kynäpaperia ja alkaa kirjoittaa asiat, joista on kiitollinen. Ihan miettiä, että okei, jos silloin alkuun, kun sinua oikein ärsyttää ja kaikki on niin kuin päin seiniä, niin sinulle saattaa sanoa, että en ole kiitollinen mistään, mutta kun sinä alat oikeasti niin kuin miettimään, että okei, mistä minä kiitollinen, no niin, mä hengitän, joo, sydän lyö, keho tässä näin, joo, mulla on ehkä ystäviä, mulla on vanhemmat, mulla on lapsi, mulla on työtä, mulla on oikein aurinko paistaa, puhdasta ilmaa, mulla on ruokaa. Sitten kun sä alat oikeasti ihan mistä vaan kirjoittamaan
mitkä on, niin kuin, mistä olet kiitollinen. Niin yhtäkkiä sä huomaat, että niitä kiitollisen aiheita alkaakin virrata, että niitä on ihan tajuttoman paljon meillä elämässä, jokaisella meillä, vaikka olisi kuinka huono hetki, niin silti. Ja toisaalta taas sitten se, että jälleen kerran kun me siirretään se fokus niihin positiivisiin asioihin, niin hyviin juttuihin, niin meidän olotilakin muuttuu. Mm-hmm. Se keho oikeasti huomaa, että okei, mielihyvähormonit alkaa hyrräämään ja meille tulee parempi mieli. Ja sitten yksi juttu on semmoinen, että meditaatio auttaa siihen kanssa, koska se antaa tauon ja tavallaan tilaa sinne niin kuin kaikelle ärsytykselle ja muulle niin kuin mennä pois ja tavallaan laantua ja rauhoittua. Ja sitten tietysti ystävämme raakasuklaa. Raakasuklaa on ihana. Ihan paras se on neuvo. Todella hyvä nimittäin. Se on sellainen, että se nostaa meille mielihyvähormonituotantoa ja sitä kautta sitten meille ihan fysiologisestikin tulee parempi mieli. Että mä itse muistan hyvin, kun silloin kun tulin synnytyslaitokselta kotiin ja sitten silloin kun tullaan synnytyksen jälkeen, niin silloin saattaa olla hormonit tai onkin ihan sekaisin ja mä olin jotenkin aivan maassa oleva tämmöinen olo. Saman tien kun menin kotiin, niin mä kävelin suoraan keittiön kaapille, kaappi auki ja raakasuklaata. Suoraan, niin kyllä, että niin, kiitos. Alapas toimia. ja se oikeasti auttoi. Mm-hmm. Mutta se on semmoinen, että se nostaa ihanasti mielihyvää ja tuottaa samanlaisia endorfiineja kuin rakastuessamme, niin se on ihan hyvä. Mä uskon tähän siis aivan täysin, koska mä käytän niitä ihan samaa. Ja, mä käytän sen raakasuklaat melkein joka päivä. Kyllä. Just toivottavasti sulla on joka päivä huono mieli. Ei, no niin, ei. Eikö mä syön sitä? Voista syö muutenkin, mäkin syö. Niin, joka tosiaan. Päivä. Joo, mutta erityisesti silloin, jos on vähän huono fiilis. Kyllä. Hei, onko sinulla jotain muita tällaisia niin kuin fyysisiä neuvoja, mitä voi tehdä, että jos on huono fiilis? No sitten tietysti ulkoilu tai lenkki tai joku tämmöinen. Huono fiilis, niin katkaisee sen jollain. Joo. Laittaa vaikka musiikin soimaan, rupeaa joraamaan ihan mitään vaan, mikä tulee mieleen, tai lähtee lenkille, tai tekee, katkaisee sen jollain niin kuin ihan muulla. Et ei jää yhtään siihen, eikä niin kuin jää siihen kehään, että kun mulla nyt on tämmöinen päivä. Joka kerta, kun me sanotaan tai ajatellaan, että kun mulla on nyt tämmöinen huono päivä, että kun mä nyt oon tässä tilassa tai kun mä oon tällainen, niin se on meille totta. Ja se keho sitten työskentelee sen mukaisesti ja sitten se vaan jatkuu. Mutta kun me ei anneta sille yhtään niin kuin, tavallaan valtaa sille ajattelulle, vaan katkaistaan se jollain. Just niin kuin lähdetään vaikka sinne kävelylle tai lenkille tai ruvetaan tanssimaan tai soitetaan vaikka friendille. Ihan vaan, niin kuin, hei, mitä sulle kuuluu? Keskitytään johonkin toiseen. Ei jäädä siihen omaan tarinaan, mikä siellä pyörii. Ei jäädä siihen ollenkaan, vaan ihan sille, että hei, mitä sulle kuuluu? Kerro jotain. Kerro, mikä on hyvä tässä päivässä. Jotenkin niin kuin, tavallaan se fokus siihen muualle taas. Niinpä. Eli tärkeää on se, että myös se, että miten sä puhuttelet itseäsi, mitä sä ajattelet itsestäsi ja asioista. Me naiset ollaan hirveän julmia itsellemme. Siis me ollaan niin kuin, ihan kaameita. Kun vaikka mennään peilin eteen, niin me nähdään ne virheet ja me nähdään ne niin kuin rypyt ja selluliitit ja kuivat ihot ja finnit ja kaikki tällaiset näin. Ja niin kuin ei välttämättä ääneen sanota, aika usein ääneenkin sanotaan, että ai kauheeta, kun mä oon väsyneen näköinen. Tunnistatko? Kyllä, niin. Todellakin. Kuin myös. Niin ja jos mietitään, niin eihän me kellekään muullakaan mentäisi ikinä sanomaan, niin ei. Ikinä. Niin miksi sitten itselle? Niinpä. Eikä toisista ihmisistä koskaan ajattele ei, sillä niin, tavalla. Ei niin, ei. Ei. Et se on myös semmoinen, että on hirveän hyvä alkaa niinku tarkkailemaan vaikka sitä, että aina kun meinaa niinku lähteä siihen ajattelemaan, niin sitten vetää takaisin, että ottaa tavallaan itse kiinni siitä. Koska sitten joka kerta, kun sä tiedostat, että okei, mä ajattelen näin ja muuta, niin joka kerta, kun sä nappaat kiinni, niin sulla on mahdollisuus oppia jälleen kerran korjaamaan sitä omaa ajattelumallia. Ja yksi semmoinen harjoitus on myös, mikä on tosi voimakas, tosi voimallinen, jotkut kokee sen hyvin niin kuin vaikeaksi ja jotenkin niin kuin erikoiseksi ja lällyksi ja mitä ikinä, mutta se oikeasti toimii ja se on ihana, jolla nimenomaan saa lisättyä sitä omaa niin kuin tämmöistä positiivista suhtautumista omaan itsensä kohtaan. Eli niin kuin omaa rakkaudellisuutta itsensä kohtaan on se, että joka päivä peilin edessä sanoo edes muutaman kerran, kun sitten katsoo itsensä silmiin, tuijottaa sen silmiin ja sanoo, että mä rakastan sua. Ja voi sanoa oman nimen, tai sitten ei tarvitse sanoa, mutta se, että pelkästään, niin kuin, tai sitten sanoa, jos ei pysty sitä sanomaan, niin voi sanoa, että mä tykkään susta, tai joku tämmöisen, oikeasti sanoa itselleen kauniita asioita. Ja nyt mä kuulen, kun joku siellä ajattelee, että no eihän mä itsekään usko sitä, että onko sitten mitään hyötyä, että mä valehtelen, katson sen peiliin ja valehtelen. On, koska alitajunta ei ymmärrä sitä,
Alitajunta ei ymmärrä sitä, että onko sulla esimerkiksi feikki hymy vai oikea hymy. Eikä sitä, että sanot sä niin kuin oikeasti vai feikisti. Mm-hmm. Eli se alkaa pikkuhiljaa siellä sitten toimimaan ja hommat alkaa muuttumaan. Ja joku päivä tulee se päivä vastaan, kun sä tuijotat sinne peiliin ja sä ajattelet itse positiivisesti, niin voi olla, että jotain liikahtaa tuolla sisällä ja voi olla, että tulee kyynelkin silmänukkaan. Se on aika tehokasta. Tämä on siis aivan ihana ajatus, koska mä luin jostain, että vaan 2% naisista pitää itsensä kauniina. Joo. Se on ihan kamala ja se on ajatus. Varmaan ihan totta. Mä luulen. Niin, mä luulen kanssa. Eli siis me naiset, kauhean yleistys, mutta näin luultavasti on, ollaan aika kriittisiä itseämme kohtaan. Mm. Sitten moni on myös aika kova syyllistymään. Niin. Olisiko sulla mitään neuvoa siihen, että jos on hirveän ankara itselleen ja sitten on vähän mokannut jotain, niin miten antaa anteeksi itselleen? Mm. Mut ihan aikana mä haluan antaa sulle mahdollisuuden sanoa, että mikä sus on parasta? Musta? Niin. Apua. No niin. No, ehkä tämä mun sellainen iloisuus ja elämän ilo. Entäs sitten, jos mietitään fyysisesti ulkoa, kun sanot, puhutaan kauneudesta, vaikka se on sisäistä kauneutta kyllä, mutta mikä sus on ulkoisesti kauneutta? Onpas, mikä sun paras puoli? Onpas tosi vaikea kysymys. No ehkä mun kasvot. No niin. Ehkä sitten kuitenkin. Mutta huomasin, että se tuntuu jotenkin kiusalliselta. Hirveän kiusalliselta, mä sanoisin olla julkisesti. Niin, ei, kun siis antaa olla. Siis jokaisella meillä on niin kuin omasta mielestämme hyviä ja huonoja puolia. Toiset näkee ihan toiset asiat ihan toisin. Et ei ollenkaan siihen kannata mennä yhtään. Mutta mut joo, se seuraava kysymys oli siis se, hetkinen. Että mitä jos niinku tuntee hirveät syyllisyyttä, on vaikka mogaillut tai ollut muille vähän ikävä, niin miten päästä yli tällaisista, antaa anteeksi itselleen? Se ei ole aina helppo, mutta jälleen kerran päästään siihen läsnäoloon. Siihen, niinku, että tavallaan ymmärrys siitä, että mennyt on mennyttä, tulevaisuudesta emme tiedä, on vaan tässä ja nyt. Eli tavallaan niin kuin se, että se paluu tähän hetkeen ja siihen, että just tässä hetkessä ei ole sitä äskeistä munausta tai sitä touhoilusta, mitä ollaan tullut tehtyä. Tai jos on tehnyt jotain ikävää tai pahaa oikeasti jollekin toiselle, niin oikeasti se, että istuu sen tunteen kanssa, istuu sen kaiken häpeän ja syyllisyyden ja suruun ja mitä kaikkea muita tunnetiloja siellä voisi olla. No kaikkien noiden kanssa. Ja epäonnistumisen pelko, siellä on aika usein pelkoja, aika paljon. Rakkauden menettämisen pelkoja ja tollasia. Istuu sitten niiden tunteiden kanssa, mitä sieltä nousee. Ja oikeasti on vaan sillä tavalla, että ottaa niinku koppia, että okei, tältä tuntuu. Että keräilee ensin ne tunteet tähän luokse. Ja sitten vähän fiilistelee, että missä ne tuntuu, niinku fyysisesti. Yleensä ne tuntuu aina jossain kehossa. Mulla aika usein vatsassa, huomaan. Sitten täällä yläosassa saattaa kans tuntua. Ja että tiedostaa se, että okei, ne tuntuu tossa kohtaa. Sitten voi fiilistellä, että onko ne isoja vai onko ne pieniä, ja onko ne niinku ahistavia, puristavia, onko ne niinku painavia, onko niillä joku väri. Niitä voi oikeasti miettiä syvällisemmin. Ja sitten kun niitä on miettinyt siinä vähän aikaa, niin sen jälkeen alkaa päästä niistä irti. Ihan siis sillä tavalla, että okei, mä tunnen nämä kaikki, mä tiedostan nämä kaikki, mutta silti mä hyväksyn itseni. Ja tavallaan niinku hyväksy tunteene tunteet. Ja sitten sen jälkeen on ihan niinku tavallaan pikkuhiljaa ottanut askeleita, että silti tämä on ihan ok. Ja tämäkin on ihan ok. Ja tavallaan antaa itselleen itse anteeksi ensimmäisenä. Sitten totta kai, jos on loukannut jotain toisia, niin sitten sen jälkeen on se vaihe, että voi mennä sitten esittämään anteeksi pyynnön niiltä toisilta. Tai pyytämään anteeksi siltä taholta, jota on mennyt loukkaamaan. Mutta ehkä niinku tärkeintä on se saada se väli ensin itsensä kanssa kondikseen. Tavallaan se ymmärrys siitä, että miksi on ehkä käynyt niin, tai miksi kokee epäonnistumista. Aika useasti, jos siellä on joku semmoinen, että kokee, että on munannut jossain, niin sieltä nousee joku pelko. Mm-hmm. Sieltähän tulee saman tien, että okei, epäonnistumisen pelkoa, musta ei enää tykätä, mua ei seurata, tai mitä ikinä kaikkea tämmöisiä, mun blogia ei lueta, jotain tollaisia. Mm-hmm. Ihan siis, niin tavallaan sitten, että okei, sieltä tuli semmoinen. Miksi mulla on tämmöinen olo? Että vähän kysellä siitä, että okei, no mitä se tarkoittaa, jos mulla on tämmöinen? No mitä sitten, jos mua ei seurata? Niin. No mitä on pahin, jos ei, niin kuin mitä voisi tapahtua? Ja sitten sä huomaatkin, että kun sä alat purkamaan sitä asiaa, niin loppupeleissä ei se niin paha olekaan. Mutta tärkeintä on ehkä se, että ei yritä lakasta maton alle. Ei yritä vaan sillä, että ei, tämä ei tunnu mitään. ei tämä ole mikään ongelma. Vaan istuu hetken, katsoo ne jutut ja sitten sen jälkeen hyväksyy.
Mm-hmm. Sillä pääsee pitkään. Kyllä. Näitä on vähän vaikea selittää, mä huomaan. Mutta toivottavasti saitte vähän langan päästä kiinni. No, mun mielestä sä selität hirveän hyvin ja tämä on ollut ihan hirveän ihanaa voimauttava keskustelu. Meillä alkaa aika loppua, mutta sanoisit sä loppuun vielä jonkun sellaisen ihanan ajatuksen, jonka kanssa voisi lähteä hyvillä mielin jatkamaan tätä päivää? Mä en tiedä, miksi mulle tuli tämmöinen mieleen. Siis, tää on jostain värssystä joku osa. Ja mä oon varmaan kuullut tän joskus niin kuin 20 yli vuotta sitten. Ja mä oon kirjoittanut tän johonkin vihkoon, mä muistan vielä. Mutta en tiedä, mistä se nyt tuli, mutta mä sanon sen takia, että se nyt tuli mieleen. Onkohan tää edes oikea tai ehkä mä luotan siihen vaan, että on. Mulle tuli vaan tämmönen pari lause mieleen, kun että elä elämäsi hymyilen, hymyilen läpi kyynelten. Ja mä en tiedä, mistä tämä nyt tuli, mutta tämän nyt ehkä piti sitten sanoa just tässä vaiheessa. Mutta sen pointti on ehkä se, että elä elämäsi hymyilen, eli kyllä just se positiivisuus, mistä me ollaan tänäänkin puhuttu. Mutta myöskin se, että hymyilen myöskin niitä läpi niiden kyynelten. Eli niitä negatiivisiakin niin sanotusti ja tämmöisiä niin kuin vähän vaikeampia hetkiäkin tulee. Ja nekin on ok. Ja ne kuuluu siihen koko ihanaan kokonaisuuteen, jota me kutsutaan elämäksi. Ja ehkä tärkein juttu, minkä mä vielä haluaisin sanoa, on sellainen, että koska me eletään tämmöisessä aika hektisessä elämässä aika moni meistä, ja me tehdään ja touhutaan kauheasti kaikkea, me suoritetaan kaikkea, ja kaikki se, mitä me touhutaan, niin meillä on joku aikataulu tai joku semmoinen, että no, tämä on joku suoritus taas, että me urheillaan suorittain ja me syödäänkin suorittain, että onko näissä nyt oikeat ravintoaineet ja onko tässä nyt gluteenia tai mitä tässä on. Niin ehkä just se, että mitäs jos suoritettaisiin vähän vähemmän ja elettäisiin enemmän. Koska itse mä huomasin sen, että mulla oli semmoinen vaihe itselläkin elämässä muutama vuosi sitten, että, ja ehkä välillä on nytkin, että mä huomaan aina yhtäkkiä, että hetkinen, nyt mä taas on täällä suorittamismoodilla. Ja se elämä, se kaikista tärkein asia, menee ohi. Tämä on varmasti tosi tuttu aika monelle, ainakin mulle on. Mä luulen, että meille kaikille. Aivan. Hei, kiitos Karita. Kiitos. Lisää Karitan ajatuksia kannattaa käydä lukemassa Karitan blogista Rakkaudella Karita. Se löytyy kauneusterveys.fi alta. Juu. Kiitos paljon, että kuuntelitte. Moikka!